Lammikivet toimitetaan työmaalle nosturilla varustetulla kuorma-autolla. Kivilavojen suuruuden ja painon vuoksi on tärkeää, että työmaan harkkovarasto ja harkkojen sijoittelu suunnitellaan siten, että harkkojen siirtely työmaalla on mahdollisimman vähäistä. Pitempiaikaisessa varastoinnissa on veden ja lumen pääsy kivipakkaukseen estettävä peittämällä lavat esimerkiksi pressulla. Ennen lämpökivien ladontaa merkitään anturan yläpintaan seinien ulkopinnan linjat esimerkiksi räpsylangalla. Näin saatuihin kulmapisteisiin asennetaan linjalankaa varten linjaohjurit. Parhaiten ohjureiksi soveltuu tähän tarkoitukseen valmistetut alumiiniohjurit. Ohjurit asennetaan kummankin seinän suuntaisesti pystyyn vatupassin avulla. Lisäksi ohjurit reivataan kiinni anturan kylkeen. Linjalangat kiinnitetään pystyssä olevaan ohjuriin ohjaamaan lämpökivien ladontaa. Mikäli antura on tehty tarkasti, ensimmäisen lämpökivikerroksen ladonta tehdään ilman laastia suoraan anturan varaan. Anturan ja lämpökiven väliin voidaan tarvittaessa asentaa kapillaarikatkoksi bitumikermi. Ladonta aloitetaan aina kulmasta. Linjalangan ja vatupassin avulla tarkastetaan ladonnan edetessä lämpökivien korko ja suoruus. Tarvittaessa kivet suoristetaan muovisilla ladontakiiloilla. Ladontaa jatketaan seinälinjan suoruutta ja korkoa tarkkailemalla sekä tarvittaessa kiiloja käyttämällä. Ehdoton edellytys ladonnan onnistumiselle on, että ensimmäinen kivikerros on suora. Ensimmäisen kerroksen jälkeen nostetaan linjalanka seuraavan kivikerroksen korkomerkkiin. Lämpökiviseinät raudoitetaan aina rakennesuunnitelmien mukaisesti. Vaakateräkset asennetaan ladonnan yhteydessä ja pystyteräkset ladonnan jälkeen seinän sisään. Vaaka- ja pystysaumoissa käytetään lämmöneristeen kohdalla polyuretaanivaahtoa. Vaahdon tehtävänä on liimata kivet työnaikaisesti toisiinsa sekä varmistaa lämmöneristeen yhtenäisyys. Lämpökivien pysty- ja pituussuuntaisen aseman määrää linjalanka. Kivien vaakasuoruus tarkistetaan aika ajoin vatupassilla. Mikäli kiven yläpinta ei ole vaakasuorassa, voidaan kivi suoristaa muovisella ladontakiilalla. Ladontakiilat tilataan tehtaalta muun tilauksen yhteydessä. Vaahto levitetään ohuena vanana edellisen lämpökivikerroksen lämmöneristeen keskelle sekä kivien välisiin pystysauman uriin. Uretaanivaahdon oikea annostelu löytyy kokeilemalla. Lähtökohtana voidaan pitää noin sormenpaksuista vanaa. Normaaliolosuhteissa uretaanipullo riittää noin 40 lämpökiveen. Kylmällä ilmalla, samoin kuin hyvin kuivissa oloissa, uretaanin menekki suurenee. Samaa uretaanivaahtoa käytetään myöhemmin ikkunoiden ja ovien asennuksessa. Pilarit voidaan tehdä lammipilariharkoilla. Pilariharkot asennetaan samaan tapaan kuin lämpökivet kiiloja apuna käyttäen. Pilariharkot voidaan liimata toisiinsa polyuretaanivaahdolla tai ohutsaumalaastilla. Eristämätön kantava väliseinä tehdään lammi-muottikivillä. Väliseinä liitetään ulkoseinään leikkaamalla tai lyömällä pala pois lämpökiven kyljestä ja asentamalla teräkset syntyneestä aukosta lämpökiviseinän sisään. Muottikivet ladotaan ilman laastia lämpökivien tapaan. Ladonnan suoruutta tarkkaillaan vatupassilla ja tarvittaessa käytetään kiiloja harkkojen oikaisuun.
Lämpökiviseinät voidaan latoa ennen valua normaalin huonekorkeuden verran, kuitenkin maksimissaan 3 metriä kerrallaan. Seinän ollessa korkeampi suoritetaan ladonta ja valu 2 tai useammassa osassa. Kesäolosuhteissa seinä tulee kastella kauttaaltaan runsaalla vedellä ennen valua. Valutyön helpottamiseksi kannattaa telineet asentaa ennen valua. Valun jälkeen kivien ladonta jatkuu telineiden päältä. Betonin riittävä notkeus on oleellinen tekijä valun onnistumisen kannalta. Betonin notkeus voidaan työmaaolosuhteissa helposti mitata 75 millisellä viemäriputkella, jonka pituus on 250 mm seuraavan menetelmän avulla. Putki asetetaan pystyyn vaakasuuran alustan päälle ja täytetään piripintaan valamiseen ajotulla betonimassalla. Tämän jälkeen putki nostetaan pystysuoraan rauhallisesti ylös, jolloin massa leviää alustalle pyöreähköksi kakuksi. Kakun halkaisija mitataan. Keskimäärin halkaisijan tulee olla 250–280 mm, eli vähintään putken pituus, jotta betonin notkeus on valuun soveltuva. Seinä valetaan pumppuvaluna. Valussa suositellaan käytettäväksi 2 tuuman paksuista letkua, tai jos käytetään paksumpaa letkua, niin letkun päässä suositellaan käytettäväksi supistajaa. Seinä valetaan kerroksittain, noin 1 metrin kerroksina rakennusta kiertäen. Käytettävän betonin lujuusluokka esitetään aina rakennesuunnitelmissa. Valun aikana seurataan silmävaraisesti seinän täyttymistä. Betoni tiivistetään tuuman paksuisella sauvatäryllä, varoen kuitenkin sähköputkien ja rasioiden kohtia. Työsaumassa ylimmän lämpökivikerroksen yläpinta tulee puhdistaa ennen massan kovettumista. Työsaumassa betonin pinta tulee jättää ylimmän kivikerroksen puoliväliin. Välittömästi yläpinnan puhdistuksen jälkeen tulee työsaumaan asentaa mahdollinen työsaumaraudoitus, ellei työsaumaraudoitus ole jo valmiina ennen betonointia. Työsaumaraudoitus on esitetty rakennesuunnitelmissa. Rakenteen suunnitellun lujuuden ja tiiviyden saavuttamiseksi tulee seinän jälkihoito suorittaa kuten normaaleilla betonirakenteilla. Kesäaikaan harkkorakenne tulee pitää kosteana 5 vuorokautta valun jälkeen. Jälkihoitoa ei saa laiminlyödä. Valun jälkeen nostellaan lämpökivilavat telineiden päälle ja jatketaan kivien ladontaa. Kun ensimmäinen kerros on kokonaisuudessaan ladottu ja valettu, tehdään välipohja ontelolaatoista. Ontelolaattojen korko mitoitetaan piirustusten mukaisesti ja laatat asennetaan nosturiauton avulla paikalleen. Ontelolaattojen reunavalulle saadaan tuki käyttämällä ulkoseinässä halkaistua lämpökiveä ontelolaatan kohdalla. Ontelolaatta lepää alapuolisen lämpökivikerroksen sisäkuoren varassa. Liitoksissa tarvittavat teräkset asennetaan rakennesuunnittelijan tekemien piirustusten ja ohjeiden mukaan. Kesäolosuhteissa ontelolaattojen saumat tarvittaessa kastellaan ennen saumavalua. Ontelolaattojen saumavalu tehdään pumppuvaluna käyttäen samaa kalustoa kuin seinänvalussa.
Ontelolaattojen saumujen kuivuttua jatketaan toisen kerroksen lämpökivien ladontaa normaaliin tapaan. Kivien katkaisu on helppoa, sillä osa kivistä on esikatkaistu niin, että vain eristeosa katkaistaan tavallisella käsisahalla. Aukkojen pielissä käytetään päätykiviä, jotka asennetaan aukon pystysivuiksi. Ovi- ja ikkuna-aukkojen ylityksissä käytetään patentoitua lammiliittoprofiilia. Ennen profiilin asennusta profiilin pohjan reijät teipataan umpeen ilmastointiteipillä. Profiili asennetaan 120 mm tuen päälle, joten työmaalla katkaistavat profiilit ovat pituudeltaan aukon leveys plus 240 mm. Profiilit asennetaan aukkojen pielissä olevien päätykivien varaan. Aukkojen ylitykset tehdään tämän jälkeen normaalilla lämpökivellä. Kivet asennetaan teräsprofiilien varaan tavalliseen tapaan. Leveät aukot tuetaan vielä väliaikaisesti betonivalun ajaksi. Päätykolmiot tehdään tarvittaessa samoista lämpökivistä lisämuotittamalla. Laudalla ja muottilevyllä tehdään tarvittavaan kaltevuuteen sopiva muotti. Eriste leikataan pienemmistä palasista ja liimataan yhtenäiseksi tavoiteltuun muotoon. Valua varten tehdään muotille kannet, jotka voidaan kiinnittää muottiin tukevasti estämään massan valumisen valutyön edetessä. Näin talon ulkoseinäkivet on saatu ladottua. Valun jälkeen voidaan asentaa talon yläpohjan rakenteet ja vesikate. Lammikivitalojen vesikatteena käytetään yleisimmin betonikattotiiltä tai konesaumattua peltikatetta. Tässä kohteessa käytetään Ruukki Classic vesikatetta, joka asennetaan ilman erikoistyökaluja. Ovien ja ikkunoiden kiinnitystä varten aukkojen pieliin upotetaan karmin kiinnitystä varten puiset soirot. Tätä varten eristeestä leikataan pois soiron kokoinen suikale. Eristesuikale poistetaan urasta esimerkiksi puukolla. Esimerkiksi lämpökäsitelty soiro liimataan harkon sisään polyuretaanivaahdolla. Soiro painetaan tuoreeseen vaahtoon ja tuetaan väliaikaisesti paikalleen. Uretaanivaahdon kuivuttua ikkunat ja ovet asennetaan paikoilleen. Ikkunoita asennettaessa voidaan aukon yläreunan kiveen asentaa toppariksi naulat. Näin ikkuna jää oikeaan kohtaan sitä nostettaessa. Aukon alareunaan asennetaan puukiilat sopivan raon saamiseksi eristettä varten. Ennen nostoa ikkunasta poistetaan lasiosat ja pelkkä karmi nostetaan asennusaukkoon.
Vatupassilla tarkastetaan ikkunan suoruus ja mitalla ristimitat. Puukiilojen avulla karmi tuetaan paikalleen. Suoruus tarkistetaan vielä vatupassilla molempiin suuntiin. Lopullinen kiinnitys tehdään karmiruuveilla puukiilojen kohdalta karmin läpi lämpökiven sisällä olevaan puusoiroon. Kiinnityksen jälkeen lasiosat voidaan nostaa paikalleen ja sulkea ikkunat. Ikkunat tulee tukea vaahdotuksen ajaksi väliaikaisella tuella, sillä polyuretaanivaahto paisuu voimakkaasti ja saattaa painaa karmin kaarevaksi. Ikkunan ja harkon välinen rako tiivistetään samalla polyuretaanivaahdolla, jolla kaikki harkot liimattiin ladonnan yhteydessä toisiinsa. Kevyiden väliseinien tekemiseen käytetään lammiväliseinäkiviä. Ohutsaumalimmattavien väliseinäkivien kiinnitykseen käytetään ohutsaumalastia, joka valmistetaan valmistajan ohjeen mukaisesti. Tässä asennusmenetelmässä väliseinäkivet kastetaan tuoreeseen lastiin ja kivi asennetaan lattiaan merkityn seinän ulkopinnan mukaiseen linjaan. Ennen liimauksen aloittamista seinälinjat ja kulmatolpat mitataan ja merkitään lattiaan esimerkiksi räpsylangalla. Vatupassilla tarkastetaan, että ensimmäisen kerroksen kivet tulevat ehdottomasti suoraan. Muovikiiloilla kivi saadaan suoraan hieman kaltevallakin alustalla, kuten tässä märkätilojen kaatojen takia kaltevalla pinnalla. Liimauksen aikana seinälinjan suoruutta seurataan myös linjalangan avulla. Asennuksessa käytetään kivien limitystä. Toisen kerroksen liimaus aloitetaan puolikaskivellä. Väliseinäkiviin kuuluu peruskivien lisäksi aukonylityskivi, esikatkaistu kivi ja puolikaskivi. Kaikki nämä tuotteet on pakattu samalle lavalle. Kukin kivi sopii myös normaalin suoran seinän liimaukseen. Erikoiskivenä löytyy myös puolikorkea kivi, joka on pakattu omalle lavalle. Ylimääräinen laasti poistetaan saumasta välittömästi muurauskauhalla. Väliseinä liitetään ulkoseinään esimerkiksi reikänauhalla, pika-ankkurilla tai poraamalla lämpökiveen reikä ja asentamalla harjateräs porattuun reikään, kuten tässä tapauksessa. Harjateräs taitetaan niin, että se jää väliseinäkivien sauman sisään. Sähköasennukset ja muut putkitukset on helppo tehdä väliseinäkivien sisään. Kivissä olevat reijät ovat reilun kokoiset. Tämä helpottaa putkitusten asennusta. Yhteen reikään mahtuu esimerkiksi hanakulmarasia. Toinen liimaustapa on levittää laasti tähän tarkoitukseen kehitetyllä laastikauhalla. Laasti valuu kauhan ohjureista oikeaan kohtaan kivien reunojen päälle. Kiven päätyyn laasti voidaan levittää kauhalla tai kastamalla kiven pääty laastiin. Ohutsauma-liimauksessa väliseinäkivi asettuu omalla painollaan oikeaan asentoon ja saumasta tulee aina oikean paksuinen.
Sähkörasioiden paikat piirretään kiveen ja rasialle leikataan timanttilaikalla suorakaiteen muotoinen reikä, joka on hieman suurempi kuin asennettava rasia. Rasian alle voidaan asentaa eristevillaa, mikäli rasia halutaan kiinnittää betonilla. Rasia asennetaan muovikiiloilla paikalleen. Rasia kiinnitetään betonoimalla. Eristevilla toimii topparina sähkörasian alla. Väliseinät voidaan tarvittaessa valaa joko osittain tai kokonaan. Osittain valettaessa seinää vahvistetaan esimerkiksi ovien pielistä ja liittymien kohdalta. Koska kivien korkeus on 190 mm, saavutetaan karmikorkeus 11 kivikerroksella. Aukkojen ylitykset on helppo toteuttaa aukonylityskivien ja sinkityn U-muotoisen aukkoprofiilin avulla. Aukkoprofiili katkaistaan siten, että se lepää tuella noin 100 mm. Aukkoprofiili lasketaan tuelle, sitä ei tarvitse liimata. Teräsprofiili asennetaan niin, että uun sakarat osoittavat ylöspäin. Aukon ylityskivet tukeutuvat aukkoprofiiliin, jolloin ylitys syntyy nopeasti. Aukon ylitys voidaan vahvistaa lisäraudoituksella ja valamalla se betonilla. Kun Lammi-kivitalon ulko- ja väliseinät on tehty ja ladottu, on pinnoitusten vuoro. Ladottu ja valettu seinäpinta on erinomainen pinnoitusalusta, kunhan rakenteet ovat kuivuneet riittävästi. Yleisin sisäpuolen pinnoitustapa on tasoitus. Tasoite levitetään esimerkiksi tasoiteruiskulla. Kutistumishalkeamien vähentämiseksi suositellaan käytettäväksi lasikuituverkkoa tai vahvikekangasta, joka painetaan lastan avulla kiinni ruiskutettuun laastiin. Ensimmäisen kerroksen kuivuttua ruiskutetaan verkon päälle toinen ohut laastikerros. Laastikerros tasoitetaan lastan avulla. Pois liipattu massa palautetaan tasoitemassa astiaan ja käytetään uudelleen. Edellisen kerroksen kuivuttua ruiskutetaan lopullinen pintakerros. Pinta viimeistellään lastalla. Tarvittaessa kuivunut tasoite vielä hiotaan, minkä jälkeen seinä on valmis maalattavaksi tai tapetoitavaksi. Lammi-kivitalon julkisivut pinnoitetaan yleensä rappaamalla. Tässä kohteessa rappaus tehdään Sto Nordic kuitulaastirappausmenetelmällä. Menetelmässä käytetään lasikuituverkkoa, joka estää kutistumishalkeaman näkymisen lopullisessa pinnassa. Verkko painellaan kiinni ruiskutettuun kalkkisementtilastikerrokseen. Riittävän tasaisuuden ja paksuuden saavuttamiseksi pintaan levitetään vielä toinen ohuempi tasoitekerros, jotta lopputulos on tasainen ja virheetön. Toinen lastikerros tasoitetaan teräslastalla niin, että pinnasta tulee täysin tasainen. Pinta viimeistellään vielä hiertämällä. Hierretty pinta antaa hyvän tartuntapinnan lopulliselle pinnoitteelle. Laastin on annettava kuivua hiertämisen jälkeen 2–3 vuorokautta. Laastin kuivuttua pinta pohjustetaan hyvän tartunnan varmistamiseksi. Pohjuste levitetään esimerkiksi telalla. Pohjuste sävytetään samaan sävyyn kuin tuleva pinnoite. Lopuksi pohjusteen kuivuttua 4–6 tuntia ruiskutetaan lopullinen pinnoite. Pinnoite on läpivärjättyä
ja näin julkisivuun saadaan samalla talon lopullinen tasainen väri. Kaikissa rappauksen työvaiheissa ilman lämpötila on oltava vähintään +3 astetta. Rappauspintoja ja värejä on lähes rajattomasti. Rappaus on näyttävä, kestävä ja helppohoitoinen pinnoitusvaihtoehto. Massiivinen lammikivitalo varaa erinomaisesti lämpöä. Tämän vuoksi lammikivitalo on talvella tasaisen lämmin ja kesällä mukavan viileä. Lammikivitalo on rakenteena tiivis ja sen lämmöneristävyys on erinomaisen hyvä, niinpä lammikivitalo soveltuu hyvin matalaenergiataloksi. Lammikivitalot on jo 3. vuotta peräkkäin RTS-rakennustutkimuksen mukaan Suomen laadukkain talomerkki. Tutustu ja tee turvallinen valinta. Lammikivitalot. Lammikivitalon perustukset tehdään rakennesuunnittelijan tekemän suunnitelman ja ohjeen mukaan maaperästä riippuen joko antura, laatta tai paaluperustuksena. Lammitassu on rakennusten perustamiseen kehitetty valmismuottijärjestelmä. 5 metriä pitkät muotit sisältävät raudoituksen, eikä muotteja tarvitse purkaa valun jälkeen. Lammitassu valmismuotit asennetaan tasatulle ja tiivistetylle sora- tai murskepedille. Ennen lammitassu valmismuottien asennusta maapohjaan mitataan ja merkitään suunnitelmien mukaiset anturalinjat. Anturan kulmaan tulevien muottien sisäsivuista leikataan pois muotinlevyinen pala. Muotit nostetaan sisäkkäin, teräkset katkaistaan ja muovi leikataan puukolla poikki. Leikatusta palasta taivutetaan 90 asteen kulmakappale, jolla muotit liitetään toisiinsa. Mikäli anturamuotissa oleva perusraudoitus ei riitä, lisätään anturoihin suunnitelman mukainen lisäraudoitus. Asennustyö on moninkertaisesti nopeampi kuin perinteisillä menetelmillä tehtynä. Ennen valua muottiin merkitään anturan yläpinnan korkeus. Lammitassu anturamuotit valetaan pumppuvaluna. Muotteja ei tarvitse purkaa, joten rakennusjätteen poistamisesta ei kerry kustannuksia ja työmaa pysyy siistinä. Lammitassu-järjestelmässä yhdistyy paikallavalun ja elementtirakentamisen edut. Anturan yläpinta tasataan oikeaan korkoon hierrintä, alumiinilinjaaria ja tasolaseria apuna käyttäen. Sokkelin rakentaminen voi alkaa seuraavana päivänä. Tutustu Lammitassu valmismuottijärjestelmään. Se on nopea, helppo ja edullinen tapa rakennusten perustusten tekemiseen. Lammikivitalon perustukset tehdään rakennesuunnittelijan tekemän suunnitelman ja ohjeen mukaan maaperästä riippuen joko antura, laatta tai paaluperustuksena. Lammitassu on rakennusten perustamiseen kehitetty valmismuottijärjestelmä. 5 metriä pitkät muotit sisältävät raudoituksen, eikä muotteja tarvitse purkaa valun jälkeen. Lammitassu valmismuotit asennetaan tasatulle ja tiivistetylle sora- tai murskepedille. Ennen lammitassu valmismuottien asennusta maapohjaan mitataan ja merkitään suunnitelmien mukaiset anturalinjat. Anturan kulmaan tulevien muottien sisäsivuista leikataan pois muotinlevyinen pala. Muotit nostetaan sisäkkäin, teräkset katkaistaan ja muovi leikataan puukolla poikki.
Leikatusta palasta taivutetaan 90 asteen kulmakappale, jolla muotit liitetään toisiinsa. Mikäli anturamuotissa oleva perusraudoitus ei riitä, lisätään anturoihin suunnitelman mukainen lisäraudoitus. Asennustyö on moninkertaisesti nopeampi kuin perinteisillä menetelmillä tehtynä. Ennen valua muottiin merkitään anturan yläpinnan korkeus. Lammitassu anturamuotit valetaan pumppuvaluna. Muotteja ei tarvitse purkaa, joten rakennusjätteen poistamisesta ei kerry kustannuksia ja työmaa pysyy siistinä. Lammitassujärjestelmässä yhdistyy paikallavalun ja elementtirakentamisen edut. Anturan yläpinta tasataan oikeaan korkoon hierrintä, alumiinilinjaaria ja tasolaseria apuna käyttäen. Sokkelin rakentaminen voi alkaa seuraavana päivänä. Tutustu Lammitassu valmismuottijärjestelmään. Se on nopea, helppo ja edullinen tapa rakennusten perustusten tekemiseen. Lammikivet toimitetaan työmaalle nosturilla varustetulla kuorma-autolla. Kivilavojen suuruuden ja painon vuoksi on tärkeää, että työmaan harkkovarasto ja harkkojen sijoittelu suunnitellaan siten, että harkkojen siirtely työmaalla on mahdollisimman vähäistä. Pitempiaikaisessa varastoinnissa on veden ja lumen pääsy kivipakkaukseen estettävä peittämällä lavat esimerkiksi pressulla. Ennen lämpökivien ladontaa merkitään anturan yläpintaan seinien ulkopinnan linjat esimerkiksi räpsylangalla. Näin saatuihin kulmapisteisiin asennetaan linjalankaa varten linjaohjurit. Parhaiten ohjureiksi soveltuu tähän tarkoitukseen valmistetut alumiiniohjurit. Ohjurit asennetaan kummankin seinän suuntaisesti pystyyn vatupassin avulla. Lisäksi ohjurit reivataan kiinni anturan kylkeen. Linjalangat kiinnitetään pystyssä olevaan ohjuriin ohjaamaan lämpökivien ladontaa. Mikäli antura on tehty tarkasti, ensimmäisen lämpökivikerroksen ladonta tehdään ilman laastia suoraan anturan varaan. Anturan ja lämpökiven väliin voidaan tarvittaessa asentaa kapillaarikatkoksi bitumikermi. Ladonta aloitetaan aina kulmasta. Linjalangan ja vatupassin avulla tarkastetaan ladonnan edetessä lämpökivien korko ja suoruus. Tarvittaessa kivet suoristetaan muovisilla ladontakiiloilla. Ladontaa jatketaan seinälinjan suoruutta ja korkoa tarkkailemalla sekä tarvittaessa kiiloja käyttämällä. Ehdoton edellytys ladonnan onnistumiselle on, että ensimmäinen kivikerros on suora. Ensimmäisen kerroksen jälkeen nostetaan linjalanka seuraavan kivikerroksen korkomerkkiin. Lämpökiviseinät raudoitetaan aina rakennesuunnitelmien mukaisesti. Vaakateräkset asennetaan ladonnan yhteydessä ja pystyteräkset ladonnan jälkeen seinän sisään. Vaaka- ja pystysaumoissa käytetään lämmöneristeen kohdalla polyuretaanivaahtoa. Vaahdon tehtävänä on liimata kivet työnaikaisesti toisiinsa sekä varmistaa lämmöneristeen yhtenäisyys. Lämpökivien pysty- ja pituussuuntaisen aseman määrää linjalanka. Kivien vaakasuoruus tarkistetaan aika ajoin vatupassilla. Mikäli kiven yläpinta ei ole vaakasuorassa, voidaan kivi suoristaa muovisella ladontakiilalla. Ladontakiilat tilataan tehtaalta muun tilauksen yhteydessä.
Vaahto levitetään ohuena vanana edellisen lämpökivikerroksen lämmöneristeen keskelle sekä kivien välisiin pystysauman uriin. Uretaanivaahdon oikea annostelu löytyy kokeilemalla. Lähtökohtana voidaan pitää noin sormenpaksuista vanaa. Normaaliolosuhteissa uretaanipullo riittää noin 40 lämpökiveen. Kylmällä ilmalla, samoin kuin hyvin kuivissa oloissa, uretaanin menekki suurenee. Samaa uretaanivaahtoa käytetään myöhemmin ikkunoiden ja ovien asennuksessa. Pilarit voidaan tehdä lammipilariharkoilla. Pilariharkot asennetaan samaan tapaan kuin lämpökivet kiiloja apuna käyttäen. Pilariharkot voidaan liimata toisiinsa polyuretaanivaahdolla tai ohutsaumalastilla. Eristämätön kantava väliseinä tehdään lammi-muottikivillä. Väliseinä liitetään ulkoseinään leikkaamalla tai lyömällä pala pois lämpökiven kyljestä ja asentamalla teräkset syntyneestä aukosta lämpökiviseinän sisään. Muottikivet ladotaan ilman lastia lämpökivien tapaan. Ladonnan suoruutta tarkkaillaan vatupassilla ja tarvittaessa käytetään kiiloja harkkojen oikaisuun. Lämpökiviseinät voidaan latoa ennen valua normaalin huonekorkeuden verran, kuitenkin maksimissaan 3 metriä kerrallaan. Seinän ollessa korkeampi suoritetaan ladonta ja valu 2 tai useammassa osassa. Kesäolosuhteissa seinä tulee kastella kauttaaltaan runsaalla vedellä ennen valua. Valutyön helpottamiseksi kannattaa telineet asentaa ennen valua. Valun jälkeen kivien ladonta jatkuu telineiden päältä. Betonin riittävä notkeus on oleellinen tekijä valun onnistumisen kannalta. Betonin notkeus voidaan työmaaolosuhteissa helposti mitata 75 millisellä viemäriputkella, jonka pituus on 250 mm seuraavan menetelmän avulla. Putki asetetaan pystyyn vaakasuuran alustan päälle ja täytetään piripintaan valamiseen ajotulla betonimassalla. Tämän jälkeen putki nostetaan pystysuoraan rauhallisesti ylös, jolloin massa leviää alustalle pyöreähköksi kakuksi. Kakun halkaisija mitataan. Keskimäärin halkaisijan tulee olla 250–280 mm, eli vähintään putken pituus, jotta betonin notkeus on valuun soveltuva. Seinä valetaan pumppuvaluna. Valussa suositellaan käytettäväksi 2 tuuman paksuista letkua, tai jos käytetään paksumpaa letkua, niin letkun päässä suositellaan käytettäväksi supistajaa. Seinä valetaan kerroksittain, noin 1 metrin kerroksina rakennusta kiertäen. Käytettävän betonin lujuusluokka esitetään aina rakennesuunnitelmissa. Valun aikana seurataan silmävaraisesti seinän täyttymistä. Betoni tiivistetään tuuman paksuisella sauvatäryllä, varoen kuitenkin sähköputkien ja rasioiden kohtia. Työsaumassa ylimmän lämpökivikerroksen yläpinta tulee puhdistaa ennen massan kovettumista. Työsaumassa betonin pinta tulee jättää ylimmän kivikerroksen puoliväliin. Välittömästi yläpinnan puhdistuksen jälkeen tulee työsaumaan asentaa mahdollinen työsaumaraudoitus, ellei työsaumaraudoitus ole jo valmiina ennen betonointia. Työsaumaraudoitus on esitetty rakennesuunnitelmissa. Rakenteen suunnitellun lujuuden ja tiiviyden saavuttamiseksi tulee seinän jälkihoito suorittaa kuten normaaleilla betonirakenteilla. Kesäaikaan harkkorakenne tulee pitää kosteana 5 vuorokautta valun jälkeen. Jälkihoitoa ei saa laiminlyödä. Valun jälkeen nostellaan lämpökivilavat telineiden päälle ja jatketaan kivien ladontaa.
Kun ensimmäinen kerros on kokonaisuudessaan ladottu ja valettu, tehdään välipohja ontelolaatoista. Ontelolaattojen korko mitoitetaan piirustusten mukaisesti ja laatat asennetaan nosturiauton avulla paikalleen. Ontelolaattojen reunavalulle saadaan tuki käyttämällä ulkoseinässä halkaistua lämpökiveä ontelolaatan kohdalla. Ontelolaatta lepää alapuolisen lämpökivikerroksen sisäkuoren varassa. Liitoksissa tarvittavat teräkset asennetaan rakennesuunnittelijan tekemien piirustusten ja ohjeiden mukaan. Kesäolosuhteissa ontelolaattojen saumat tarvittaessa kastellaan ennen saumavalua. Ontelolaattojen saumavalu tehdään pumppuvaluna käyttäen samaa kalustoa kuin seinänvalussa. Ontelolaattojen saumojen kuivuttua jatketaan toisen kerroksen lämpökivien ladontaa normaaliin tapaan. Kivien katkaisu on helppoa, sillä osa kivistä on esikatkaistu niin, että vain eristeosa katkaistaan tavallisella käsisahalla. Aukkojen pielissä käytetään päätykiviä, jotka asennetaan aukon pystysivuiksi. Ovi- ja ikkuna-aukkojen ylityksissä käytetään patentoitua lammiliittoprofiilia. Ennen profiilin asennusta profiilin pohjan reijät teipataan umpeen ilmastointiteipillä. Profiili asennetaan 120 mm tuen päälle, joten työmaalla katkaistavat profiilit ovat pituudeltaan aukon leveys plus 240 mm. Profiilit asennetaan aukkojen pielissä olevien päätykivien varaan. Aukkojen ylitykset tehdään tämän jälkeen normaalilla lämpökivellä. Kivet asennetaan teräsprofiilien varaan tavalliseen tapaan. Leveät aukot tuetaan vielä väliaikaisesti betonivalun ajaksi. Päätykolmiot tehdään tarvittaessa samoista lämpökivistä lisämuotittamalla. Laudalla ja muottilevyllä tehdään tarvittavaan kaltevuuteen sopiva muotti. Eriste leikataan pienemmistä palasista ja liimataan yhtenäiseksi tavoiteltuun muotoon. Valua varten tehdään muotille kannet, jotka voidaan kiinnittää muottiin tukevasti estämään massan valumisen valutyön edetessä. Näin talon ulkoseinäkivet on saatu ladottua. Valun jälkeen voidaan asentaa talon yläpohjan rakenteet ja vesikate. Lammikivitalojen vesikatteena käytetään yleisimmin betonikattotiiltä tai konesaumattua peltikatetta. Tässä kohteessa käytetään Ruukki Classic vesikatetta, joka asennetaan ilman erikoistyökaluja.
Ovien ja ikkunoiden kiinnitystä varten aukkojen pieliin upotetaan karmin kiinnitystä varten puiset soirot. Tätä varten eristeestä leikataan pois soiron kokoinen suikale. Eristesuikale poistetaan urasta esimerkiksi puukolla. Esimerkiksi lämpökäsitelty soiro liimataan harkon sisään polyuretaanivaahdolla. Soiro painetaan tuoreeseen vaahtoon ja tuetaan väliaikaisesti paikalleen. Uretaanivaahdon kuivuttua ikkunat ja ovet asennetaan paikoilleen. Ikkunoita asennettaessa voidaan aukon yläreunan kiveen asentaa toppariksi naulat. Näin ikkuna jää oikeaan kohtaan sitä nostettaessa. Aukon alareunaan asennetaan puukiilat sopivan raon saamiseksi eristettä varten. Ennen nostoa ikkunasta poistetaan lasiosat ja pelkkä karmi nostetaan asennusaukkoon. Vatupassilla tarkastetaan ikkunan suoruus ja mitalla ristimitat. Puukiilojen avulla karmi tuetaan paikalleen. Suoruus tarkistetaan vielä vatupassilla molempiin suuntiin. Lopullinen kiinnitys tehdään karmiruuveilla puukiilojen kohdalta karmin läpi lämpökiven sisällä olevaan puusoiroon. Kiinnityksen jälkeen lasiosat voidaan nostaa paikalleen ja sulkea ikkunat. Ikkunat tulee tukea vaahdotuksen ajaksi väliaikaisella tuella, sillä polyuretaanivaahto paisuu voimakkaasti ja saattaa painaa karmin kaarevaksi. Ikkunan ja harkon välinen rako tiivistetään samalla polyuretaanivaahdolla, jolla kaikki harkot liimattiin ladonnan yhteydessä toisiinsa. Kevyiden väliseinien tekemiseen käytetään lammiväliseinäkiviä. Ohutsaumaliimattavien väliseinäkivien kiinnitykseen käytetään ohutsaumalaastia, joka valmistetaan valmistajan ohjeen mukaisesti. Tässä asennusmenetelmässä väliseinäkivet kastetaan tuoreeseen laastiin ja kivi asennetaan lattiaan merkityn seinän ulkopinnan mukaiseen linjaan. Ennen liimauksen aloittamista seinälinjat ja kulmatolpat mitataan ja merkitään lattiaan esimerkiksi räpsylangalla. Vatupassilla tarkastetaan, että ensimmäisen kerroksen kivet tulevat ehdottomasti suoraan. Muovikiiloilla kivi saadaan suoraan hieman kaltevallakin alustalla, kuten tässä märkätilojen kaatojen takia kaltevalla pinnalla. Liimauksen aikana seinälinjan suoruutta seurataan myös linjalangan avulla. Asennuksessa käytetään kivien limitystä. Toisen kerroksen liimaus aloitetaan puolikaskivellä. Väliseinäkiviin kuuluu peruskivien lisäksi aukon ylityskivi, esikatkaistu kivi ja puolikaskivi. Kaikki nämä tuotteet on pakattu samalle lavalle. Kukin kivi sopii myös normaalin suoran seinän liimaukseen. Erikoiskivenä löytyy myös puolikorkea kivi, joka on pakattu omalle lavalle. Ylimääräinen laasti poistetaan saumasta välittömästi muurauskauhalla. Väliseinä liitetään ulkoseinään esimerkiksi reikänauhalla, pika-ankkurilla tai poraamalla lämpökiveen reikä ja asentamalla harjateräs porattuun reikään, kuten tässä tapauksessa. Harjateräs taitetaan niin,
että se jää väliseinäkivien sauman sisään. Sähköasennukset ja muut putkitukset on helppo tehdä väliseinäkivien sisään. Kivissä olevat reijät ovat reilun kokoiset. Tämä helpottaa putkitusten asennusta. Yhteen reikään mahtuu esimerkiksi hanakulmarasia. Toinen liimaustapa on levittää laasti tähän tarkoitukseen kehitetyllä laastikauhalla. Laasti valuu kauhan ohjureista oikeaan kohtaan kivien reunojen päälle. Kiven päätyyn laasti voidaan levittää kauhalla tai kastamalla kiven pääty laastiin. Ohut sauma liimauksessa väliseinäkivi asettuu omalla painollaan oikeaan asentoon ja saumasta tulee aina oikean paksuinen. Sähkörasioiden paikat piirretään kiveen ja rasialle leikataan timanttilaikalla suorakaiteen muotoinen reikä, joka on hieman suurempi kuin asennettava rasia. Rasian alle voidaan asentaa eristevillaa, mikäli rasia halutaan kiinnittää betonilla. Rasia asennetaan muovikiiloilla paikalleen. Rasia kiinnitetään betonoimalla. Eristevilla toimii topparina sähkörasian alla. Väliseinät voidaan tarvittaessa valaa joko osittain tai kokonaan. Osittain valettaessa seinää vahvistetaan esimerkiksi ovien pielistä ja liittymien kohdalta. Koska kivien korkeus on 190 mm, saavutetaan karmikorkeus 11 kivikerroksella. Aukkojen ylitykset on helppo toteuttaa aukonylityskivien ja sinkityn U-muotoisen aukkoprofiilin avulla. Aukkoprofiili katkaistaan siten, että se lepää tuella noin 100 mm. Aukkoprofiili lasketaan tuelle, sitä ei tarvitse liimata. Teräsprofiili asennetaan niin, että uun sakarat osoittavat ylöspäin. Aukon ylityskivet tukeutuvat aukkoprofiiliin, jolloin ylitys syntyy nopeasti. Aukon ylitys voidaan vahvistaa lisäraudoituksella ja valamalla se betonilla. Kun Lammi-kivitalon ulko- ja väliseinät on tehty ja ladottu, on pinnoitusten vuoro. Ladottu ja valettu seinäpinta on erinomainen pinnoitusalusta, kunhan rakenteet ovat kuivuneet riittävästi. Yleisin sisäpuolen pinnoitustapa on tasoitus. Tasoite levitetään esimerkiksi tasoiteruiskulla. Kutistumishalkeamien vähentämiseksi suositellaan käytettäväksi lasikuituverkkoa tai vahvikekangasta, joka painetaan lastan avulla kiinni ruiskutettuun laastiin. Ensimmäisen kerroksen kuivuttua ruiskutetaan verkon päälle toinen ohut laastikerros. Laastikerros tasoitetaan lastan avulla. Pois liipattu massa palautetaan tasoitemassa astiaan ja käytetään uudelleen. Edellisen kerroksen kuivuttua ruiskutetaan lopullinen pintakerros. Pinta viimeistellään lastalla. Tarvittaessa kuivunut tasoite vielä hiotaan, minkä jälkeen seinä on valmis maalattavaksi tai tapetoitavaksi. Lammi-kivitalon julkisivut pinnoitetaan yleensä rappaamalla. Tässä kohteessa rappaus tehdään Sto Nordic kuitulaastirappausmenetelmällä. Menetelmässä käytetään lasikuituverkkoa, joka estää kutistumishalkeaman näkymisen lopullisessa pinnassa.
Verkko painellaan kiinni ruiskutettuun kalkkisementtilastikerrokseen. Riittävän tasaisuuden ja paksuuden saavuttamiseksi pintaan levitetään vielä toinen ohuempi tasoitekerros, jotta lopputulos on tasainen ja virheetön. Toinen lastikerros tasoitetaan teräslastalla niin, että pinnasta tulee täysin tasainen. Pinta viimeistellään vielä hiertämällä. Hierretty pinta antaa hyvän tartuntapinnan lopulliselle pinnoitteelle. Laastin on annettava kuivua hiertämisen jälkeen 2–3 vuorokautta. Laastin kuivuttua pinta pohjustetaan hyvän tartunnan varmistamiseksi. Pohjuste levitetään esimerkiksi telalla. Pohjuste sävytetään samaan sävyyn kuin tuleva pinnoite. Lopuksi pohjusteen kuivuttua 4–6 tuntia ruiskutetaan lopullinen pinnoite. Pinnoite on läpivärjättyä ja näin julkisivuun saadaan samalla talon lopullinen tasainen väri. Kaikissa rappauksen työvaiheissa ilman lämpötila on oltava vähintään +3 astetta. Rappauspintoja ja värejä on lähes rajattomasti. Rappaus on näyttävä, kestävä ja helppohoitoinen pinnoitusvaihtoehto. Massiivinen lammikivitalo varaa erinomaisesti lämpöä. Tämän vuoksi lammikivitalo on talvella tasaisen lämmin ja kesällä mukavan viileä. Lammikivitalo on rakenteena tiivis ja sen lämmöneristävyys on erinomaisen hyvä, niinpä lammikivitalo soveltuu hyvin matalaenergiataloksi. Lammikivitalot on jo 3. vuotta peräkkäin RTS-rakennustutkimuksen mukaan Suomen laadukkain talomerkki. Tutustu ja tee turvallinen valinta. Lammikivitalot.